Noniin, täällä taas. Tällä kertaa jamppa. Kohta pääsee, Ollikin pääsee kohta vähän ajelemaan. No katsotaan sitä sitten myöhemmin, mutta täällä mennään. Mihin me ollaan tänään menossa? Turenkiin kohti. Mennään Suvirantaan. Joo. Katsotaan mitä uusi päivä tuo tullessaan. Samalla ryhmällä kuin eilen. Mitä se Niko sieltä on? Vähän eri. Hashtag Tompan kusi äyskäri. No se. Tää mestari kusee kun äyskäri. Totta kai kustaa äyskäri, jos se huljuukellaan tuo. Mistä pitää rikota jotain sen, niin ei oo tuolla kohta tuo vanajassa. Helppo ja hauska. No se. Täällä mennään, joo. Äsken oli syvä kohta, nyt on nää 4,4 metriä. Wow. Kävi 9 metrissä, vähän vajaa. Ui, ku iso aalto! Menee ui, ui! Ota siin puukolla, toi lasipullo tuolta. Holy shit! Ei ollu oikeesti aalto, onks siellä vaan toppalainen? Ahaa, lakko, pientä myöhäkkäys! Se on tommoista, kun toi toppa kävelee veneessä. Oh. Menee heiluu laidasta laakka. Vene menee mihin sattuu. Tää ei vie mitään matalaa. 5,9. Soitin pitäis tosiaan vielä vaihtaa tänne, kun on vaan CD-soitin täällä jaloista. Soi PT kautta musiikki. Että täällä on kaiutinta siellä täällä. Että tulee Ollille joskus kunnon passokotelo sit tänne. Löräytellään vähän vanajalle. Kyllä joo, tarkoitus olisi tosiaan hankkia tommonen jonkunnäköinen järkevä musiikkisetti, pääsee Juho Jyrkkä. Jee kustomi. Jee saamaan siinä hommassa ja tota. Mut se tulee todennäköisesti aikaisintaan ensi kesänä. 5,7. Niin ja tosiaan tuli tänään poistettua vähän lisää köyttä veneeseen. Oli 2 Arctic Marinen 10 metristä. Köyttä sitomiseen. Tää tontta taas kävelee. Karbiini haalla. Ja sit tota lukkoketjua pikkusen, niin ei voskierot vie kaikkea. No ei. Meillä olisi vasipullokin tippua, kun se täällä hyskytät menee. Missä se mun toinen vesipullo on? Se on tuo penkillä. Lentänyt kaikki saatan. Kaahannut täällä perkele. Kuvataan jossain kohtaa sit semmonen veneen esittelyvideo, kun on nyt saatu kaikki tavarat paikalleen. Siitä pitää kuvata esittelyvideo, mä astin uuden käyttöauto. Ai niin, kerroppas vähän mitä. Ei kun se näkee sitten videolla, mikä se uusi käyttöauto on. No se. Joo, tässä on tämmösiä hankintoja vähän tehty. On nää kesälomat kalliita. Joo, tulee kyllä yllättävän kalliiksi. Pitääkin tuntuu. Tompallakin tulee, kun sitä reppua kasvattaa kesälomalla. On kyllä lihonnut saatana taas muutama kilo. Joo, se on semmoista. Miksi meillä on sisävalo päällä? Aattelin, että sä lämmitään. Valokin päällä. Ai että. Ja sit tota, tämän penkin alle on olemassa jääkaappi. Se täytyy asentaa jossain vaiheessa. Nyt tota matalenee vesi. No liian mä sanoin. Ei, no nyt lähti nousee taas. No niin. Siis nyt nousee, sit laskee. Ne kohtaa muuten läskiä auki nyt kun etsää mettäni. Joo. Tulee hyvä viiva sieltä. Kyllä, mä aukasen sitä kohta. Vedäs vähän silloin tällä ja näin. Kyllä, kyllä. Tolli siellä istuu keulamiehenä. No. Taas vähän sipsiä. No, on keulamassa. Äsken sä pääset kohta kyllä ajamaan, sit kun tullaan takaspäin. No kyllä takaisinpäin voi jonkun verran ajaa. Joo, vähän pitää suolasta ottaa. Saadaan sullekin vähän noita ajotuspiruutta ja tunteja taakse. Joo. Täällä mennään kohti Suvirantaa. Keli on. No niin. Lähdettiin justiinsa Suvirannasta putputtaan. Oli oikein hyvät burgerit. Siellä tähän voi editoida pienen videoklipin siitä hommasta. Ja lyötiin koneet käyntiin ja seuraavaksi lähdetään johonkin päin uimaan. No. Sattakaa melavalo. Mitä vittua? Tuleeko jäähdytys tästä?
Tulee! Mitä vittua? No niin, koneessa oli pieniä käyntihäiriöitä, mutta Osoa vaan, niin vähän tukoksia käy. Joo, siellä oli ilmeisesti, ollaan putputettu niin monta tuntia pienellä nopeudella, että jotain pientä. Niin. Joo, nyt kuulostaa kyllä taas hyvältä. Huhhuh, kyllähän säikäytti, kaivetti jo ankkuri esiin. Ja... My heart will go on and on. Meillä on ratissa tänään. Jampan jalan. Ai ai. Ui ui ui. Täällä pitää vaan olla valmiina täällä ylhäällä, kun joku kävelee, ettei putoo täällä. Oh. On tää hienoa meininkiä. Jokin olisi pitänyt vaan hankkia tää kuukausi aikaisemmin. Kuukausi aikaisemmin olisi pitänyt kuulemma hankkia. Näin on. No varmaan uusittu silloin kun toi on rakennettu. Tai tehty silloin kun ne on rakennettu. Perkele pojat. Hyvän näköistä kyllä, kun joka luukusta tulee joku. Toisa pitää tulla vielä tuohon keskelle. Joo. Täällä putputellaan kohti Mierolaa. Täällä mennään kohti Aulankoa. On kyllä hyvä mäkiauto. Mikä? Toi asfaltti, mikä putkee Siellä näkyy edessä Aulangon hotelli ja kylpylä. Suhteellisen hyvä keli ajella, ei ole kyllä kylmä. Ei paljon ollut muita liikenteessä. Ei ole muita liikenteessä, eikä ole kylmä, eikä saada edes vettä. Vielä. Niin. No taivas näyttää kyllä siltä, ettei sitä välttämättä tuukka. Ainakaan takaa. Aulangon. Juu. Näin on. Hyvä. Kusikko taas äyskäri. Kusi. No niin. Kohta pukkaa Silver Linea vastaan. Katsotaan sitä ohitus. Siinä on etuajo oikeus, koska päällä nimellisuudessa. Siitä tulee oivaa. Jääkö kauhean? Ei jää mitään. Selvittiin. Saavuttiin Mierolan sillalle ja... Taitaa olla vaan paikat kiinni. Se taitaa olla, mutta käydään silti rannassa nyt ainakin kusella. Ja... Ei kun sitä äyskäri. Ei, täällä ei... Joo, Mierolassa edelleen ja... Joo. Kerros Niko, mitä sä touhuat? Koitetaan laittaa pyyhkiä kuntoon. Ei tuu mitään. Vähän niinku Lingossa aikana. Oh. Tätä onkin jo ennestään tehty. Meillä on vuosien kokemus pyyhkiöiden asentamisesta. Joo, moottorin rassaa. Joo. Tuleekohan tästä mitään? Heitä laskin mulle yksi pisse sieltä. Oi vittu sunkin kanssa. Nyt lähti. Joo, vähän hämärää on pukannut, mutta Ei hätää! Koneet on käynnissä. Laitetaan valo vähän. Koneet on käynnissä ja makkarat on rillissä. Uimassa käytiin ja... Ja kohta syödään. Vihdoinkin täällä Ollin paatilla saa ruokaa. Oh. Eilen oli huono. Se on Oovaksen Pilen risteillä, kun mulla on kaksi kato, niin siellä saa jo. Siellä on buffetti. Mulla on ykkösessä ei paljon saa. Mulla on roisanttia, kato tuossa kaikkia. Mulla kakkosessa saa buffetit jo. Joo. Joo, semmosta. Semmosia. Hyvä, mutta levoton. Välillä taivas on sateeton.
Joo. Sellainen tämä ilma on. Ainoastaan minäkään on kohtuuton. Kun onneani en saa toimimaan. Rautatiesillan oli mentiin. Varhaan kunnon rautatiesillan. Tää reissu rupee olemaan pikkuhiljaa tässä. Pimeä hommiks meni taas ja tota... Joo, oikein. Eihän siinä. Jatkamme taas seuraavassa veneilyjaksossa.